tässä terve. Ajattelin esitellä tässä teille makkarapaketin avaamista. Se vielään tästä auki. Näin. Näin sieltä paljastui makkara. Kyrpä. No eihän sun pitänyt mitään puhua. Näyttää aika homolta. Toisaalta se näyttää aika äijältä. Kiitos. Niin. Mä en ota lersiä nyt tähän aikaan. Ei pysty vielä. Ottaa lersiä suuhun. Ei pystynyt. Anteeksi vaan, mutta kyllä tässä käyntiin lähtee. Nyt sä voit saman tien heittää arvostelun tosta lattialla käyneestä lerssistä, koska no sä sitä maistelet. Ei mun tarvitse heittää arvostelun lattialla käyneestä lerssistä, koska tää on ihan tuoretta tavaraa, niin aivan hyvä tämmönen. Ei, mites tää oli? Kapanossi grillipalkan. Ihan täydellistä omaa. Onko niinku heitänyt joku asteikko sitten? Sillä ei 1-5. Kyllä mä sanon 4,5-5 vähintään. Masin ryhtäys pääsin nyt tähän. Neljä ja puoli kautta 5. Okei. Tämän videon nimeksi tulee sitten Törmän makkaratesti. Niin, olikohan tässä mitään järkiä? En mä tiedä, mutta sä pääset YouTubeen vittu. Niin, sä pääset YouTubeen tänään kusipää. Näytänyt sitä veistäkin vielä vähän, niin saadaan semmoista psykomatskua. No niin, hyvä. Tosin toi veitsi on ihan paska. Niin on kuvaajakin. No vittu morjens.